me ollaan menossa autiotaloon. Niin. Siis tosin me kuvataan vaan ovelta, koska Sun pelottava, koska siellä on katto rikki. siellä on katto vähän romahtanut, tuossa on vähän rikkinäinen ikkuna. Katto saattaa tulla sisällä. Niin, katto voi tulla sisällä. Hei, tuleeko teidän kaveri? Tuli ja ottaa Katto ihan rikki. Täällä oli joskus baari. Mä en voi uskoa, että täällä oli joskus baari. Tässähän ei, tässä ei oikein ole mitään. Jätetään tää ovi auki. Mä en voi uskoa, että on joskus ollut baari. Tää ovi ei kestä auki. Vielä käyty tosta. Joo. Vituppa, pitämään tätä ovea auki. Voitko uskalla mennä tonne? Mä en. Mä voin mennä. Pikkusen. Täällä on vähän kaikkea. Pelottavaa. Kattokaa tätä kuvaa. Soipia ovea. Jos voit vaan vuodesta katsoa sitä kuvaa, mä voin sitä ovea. Tossa. Hei, Voi mua vähän pelottaa. Hei, kattokaa tätä katto. Jep. tää katto on tommoinen räsänen. Katto kohta varmaan romahtaa. Mennään pois, Mennään pois. Moi moi.